Pasi Artikainen, Sedun johtaja. Mikä merkitys Seinäjoen lentoasemalla on Sedulle? No, Sedu toimii täällä Rengonharjulla ja toteuttaa logistiikan ja maanrakentamisen koulutusta. Ja tämä on meille hyvä ja hieno paikka toteuttaa ammatillista koulutusta. Kuinka näet tulevaisuuden? Onko Sedulla ja lentopuolella, niin onko siellä yhteisiä tekemisiä ja yhteisiä haasteita ja missä Sedu voi olla mukana? No, Sedu on ilman muuta halukas kehittämään ja innovoimaan, että mitä kaikkea täällä Rengonharjulla voisi olla. Ja kyllä ammatillinen koulutus tukee varsin hyvin uutta yrittäjyyttä. Logistiikka on kasvanut täällä hurjasti, niin teillä varmaan paineita on niin sekä oman tilojen suhteen, mutta myös varmaan toiveena on myös yritysyhteistyö tällä alueella. Ja toivotte logistiikkalan toimijoita tänne. Kuinka sellaisen yhteistyön näet tulevaisuudessa? No joo, logistiikka-alan koulutus on kyllä kasvanut viimeisten vuosien aikana, että voi sanoa, että semmoinen 20%. Ja Etelä-Pohjanmaallahan on hyvin paljon logistiikka-alan työpaikkoja ja ilman muuta näitä halutaan sitten tukea koulutuksella. Kiitoksia, Pasi. Kiitos. No niin, vararehtori Hellevi Lassilas edusta. Työperäinen maahanmuutto ja kansainvälisyys on kuitenkin täällä Rengonharjullakin yksi kantava tekijä. Millä lailla tulevaisuudessa se voi olla vielä kansainvälisen? No kyllä näiden hankkeiden osalta niin yhteistyötä voidaan tehdä erilaisissa kansainvälisissä verkostoissa myös ja oppia sitten myös vaikka tähän droneenkin liittyen myös noilta kansainvälisiltä yhteistyökumppaneilta ja oppilaitoksilta siellä. Ja kyllä tietysti tämä työvoiman tarve ja sen saanti kansainvälisesti ja työperäinen maahanmuutto niin on myös tällä logistiikka-alalla tärkeä. Kiitoksia Helve kommentista.